Moi, mä oon Eve. Tässä videossa me laitetaan pyykkikone päälle. Eiköhän aloiteta. Tää on helppoa. Hetkinen. Käytetään tätä. Pyykinpesukoneen. Kannattaa nää sensitiivet. Näitäks. Nää kannattaa olla. Jos tarvii. Jos on esimerkiksi apua. No joo, kuitenkin. Atokin ihottuva. Semmonen iho, niin se on hillavarainen, niin tää auttaa. Jos on semmoista allergiaa pesuaineen. Hoidetaan tämän verran. Näin. Seuraavaksi laitetaan värinkeräyslitinoja. Yksikin tämmöinen riittää. Mutta niin yltä yhteen me laitetaan enemmän. Nimittäin me laitetaan 2. Sitten tärkein ainesosa. Pyykkielikka. Tätä ei tarvii laittaa paljon. Tähän lähellä niin tätä yhdessä paljon me laitetaan tätä. Suurin piirtein tämän verran. Tää on aika vahvaa ainetta, niin tätä ei tarvii paljon, vaan tän verran laittaa. Se laitetaan tänne. Ootas. Mä käännän teitä niin, näette paremmin. Tähän keskilohkeroon. Joka on pesuainelohkero. Ei pesuainelohkero, kun huuhteluainelohkero. Siihen laitetaan. Tulee mielenkiintoinen osuus. Ei laiteta tää päälle. Kuulkaapa vähän lähemmäs. Nyt meidän pitää valita oikea ohjelma. No ennen sitä laitetaan vesi päälle. Noin. Tänään pestään 40 ohjelmalla. Laitan se tohon, noin. Tää päivittäispesu on aika hyvä, niin ei mene hirveästi aikaa. Tästä ei nyt tarvitse enää painaa. Noin. Vaan päälle. Näin helppoa.
Tässä oli tää video, jos haluatte katsoa lisää videoita, niin soittoista kohdasta löytyy. Ja kanavani etusivulta. Tykkää videosta ja vaikka tilatkaa kanavaa, jos haluatte. Se on ilmasta, se ei maksa mitään. Moi!